hankalaa se ole, kunhan muistatte sen vaan, että esikuvananne hommassa nyt ollessaan. Kokoukset sekä työt, pois ne nyt jo heivatkaa. Ei pomoja, vapaus koittaa saa. On aika nauttia tuonpuoleisestanne. On aika nauttia, maistu kroissantit suussanne. Ei rajoita säännöt elämänne nää. Koska tuonpuoleisessa saa nyt hengähtää. Sitten otetaan harrastukset. Intohimon kohteet. Mitä sä oot aina halunnut tehdä, mutta et oo ehtinyt? Helppoa. Järjestää kääröt aakkosjärjestykseen. Lisätä värikoodit kammoraporttipohjaan. Siis jotain hauskaa. Ostaa seisomapöytä. Narmu. Kun olin eläväinen, tahdoin kaikkein eniten. Oppis soittaa luutua. Pöljää. Kuulostat isältäni. Kuulin tylsimys. On tää luuttu typeryys. Jäi haaveet kielin katkenneisiin. Luutun niin. Kauheisiin. Mut hei, saa isäsi kyytiä. Luuttua kun treenaat tyylillä. Sit me vaikka kiertämään ton luuttuauton kyydissä. Tai jotain. Sehän kuulostaa ihanalta. Voisin kasvattaa leukaparran. Säännöittää, nautitaan. Muita en kuuntele. Säännöittää, nautitaan. Eikä pomot tuo mulkoile. Kliffaa ei rajoita. Säännöt elämään mennään. On neuvo tää. Koska tuonpuoleisessa saa nyt hengähtää. Tee sä kaikkea vaan ilman sääntöi nauttikaa. Mut jossakin muualla.